Sydän on uskomaton elin. Se tekee työtä joka sekunti, joka päivä, pumppaa verta ja happea jokaiselle kehonsolulle. Kun yhtäkkinen sydänkohtaus iskee, sydän lopettaa äkillisesti pumppaamisen ja verenkierto hidastuu riittämättömäksi. Ilman hoitotoimenpiteitä aivot, elintärkeät elimet ja sydän alkavat pikkuhiljaa vaurioitua ja kuolla hapenpuutteeseen. Elvytys on tässä tilanteessa ihmisen ainoa mahdollisuus selviytyä. Aivoissa hapenpuute alkaa näkyä solumuutoksina jo ensimmäisten 4 minuutin aikana, ja 10 minuutin jälkeen hapenpuutteesta on tullut jo peruuttamattomia muutoksia soluihin. Hengen pelastuminen on todellakin sinun omissa käsissäsi. Elvytyksen suorittamisessa on 2 kriittistä tavoitetta. Painallukset pumppaavat hapettunutta verta aivoihin pitääkseen ne hengissä. Painallukset pumppaavat hapettunutta verta myös itse sydämeen niin, että sillä olisi paras mahdollisuus ylläpitää normaalia rytmiä myös jatkossa, kun rytmi on palautettu sähköisesti. Kun aloitat paineelvytyksen, teet sydämen pumppaustyötä omin käsin manuaalisesti. Jokaisella hyvällä tehokkaalla painalluksella nostat koko verenkierron painetta, joka saa veren liikkumaan aivoja kohti. Veren liikkeelle saaminen vie oman aikansa ja se vaatii tehokasta painelua, joten on tärkeää suorittaa paineluelvytys riittävällä voimalla sekä sopivalla tahdilla. Sopiva painelusyvyys ihon pinnasta on vähintään 5 senttimetriä, jotta sydän saadaan puristumaan ja veri sen sisältä kulkemaan eteenpäin. Oikea rytmi painelulle on 100–120 painelua minuutissa. Katsotaan, mitä tapahtuu, kun otamme kädet pois rintalastan päältä. Veri lopettaa liikkumisen aivoja kohti. Tästä syystä esimerkiksi suusta suuhun elvytyksen antamisen aika on minimoitava, jotta paineluelvytys ei keskeydy liian pitkäksi ajaksi. Katsotaan, mitä tapahtuu, kun emme painele tarpeeksi syvälle. Veri ei saavuta aivoja. Sama tapahtuu, jos painelu ei ole tarpeeksi nopeaa. Jos taas painelu on liian nopeaa, sydän ei ehdi täyttyä verellä ja siksi sitä ei siirry eteenpäin tarpeeksi tehokkaasti. Katso, mitä tapahtuu, kun emme anna rintakehän nousta painelujen välissä takaisin normaaliin yläasentoon. Sydän ei pääse täyttymään kokonaan ja verta ei tässäkään tilanteessa saada pumpattua tarpeeksi tehokkaasti eteenpäin. Joten muista, että päätavoite paineluelvytyksessä on pitää hapettunut veri liikkeessä riittävällä paineella sydämestä aivoihin, jotta ne pysyvät elossa. Meidän täytyy painella kovaa ja riittävän nopeasti keskeltä rintakehää rintalastan päältä. Ei haittaa, vaikka kylkiluita murtuu. On pahempi asia antaa potilaan kuolla kylkiluiden murtumisen pelossa, joten muista, olet potilaan ainoa toive. Tee parhaasi ja älä lopeta elvytystä ennen hoitohenkilökunnan tai defibrillaattorin saapumista. Sinä voit tehdä sen. Sinä.